No niin, valeinsinööri, tervepä terve. Ostin verkkokaupasta ammattitason hiustuotteita itselleni, mutta ei hätää. Tämä ei ole mikään kaupallinen yhteistyö. Tähän nimittäin liittyy vanhat pelikonsolit hyvin vahvasti. No mistä kummasta on kyse? Tämä pullo ensinnäkin niin Fanola 40 Vol. Ostin tosiaan jostakin verkkokaupasta, olisikohan ollut Ruotsista tai jostakin tuli tämä, kun sieltä halvalla sain. Vähän ehkä liian iso tämmöinen litran purkki, mutta kuitenkin. Mitä tämä sisältää? Tässä lukee 12%, niin tämä on 12% vetyperoksidia. Ja se on ilmeisesti niin kuin vahvin, mitä saa ilman lupia ostaa toi 12%, niin sen takia tätä. No, tässä nyt kyllä sitten on myöskin, niin kuin tuostakin lukee, että perfumed hydrogen peroxide, niin se on hajustettua, että se ei ehkä ihan olisi välttämättä tarpeellista, mutta toivotaan, että tuoksuu tosi kivalta, niin on kiva tätä sitten käyttää. Mutta tosiaan en aio tätä omaan päähän laittaa, kun siellä ei ole mitään, mitä voisi niin kuin valkaista. Eikö tämä ole semmoinen tavallaan niin kuin pohjusteaine, millä otetaan sitä väriä ensin pois ja sitten laitetaan jotenkin muuta väriä tilalle. Tai sitten jos vaalennetaan, niin kai se on joku vetyperoksidi. Eikö sitä sanota peroksidiblondi ainakin ennen tavallaan, että se oli semmoinen ihan valkoiseksi värjätty tukka. Tämä homma lähti siis siitä, että näin jossakin somessa, että joku mainosti, että hän vanhoista pelikonsoleista ja muista muovijutuista poistaa sitä kellastuneisuutta. Ja mulle tuli heti semmoinen ajatus, että tuon täytyy olla jotain semmoista, mitä mäkin ehkä osaisin tehdä, niin heti rupesin tutkimaan aihetta ja päädyin sitten tosiaan semmoiseen kaninkoloon tämän kanssa, että vetyperoksidia siihen tarvittaisiin ja UV-valoa ja sitten jotakin, mikä pitää siis saada kirkastettua. Ja sen takia mulla on täällä nämä. Eli mulla on tässä Super Nintendo SNES ja sitten mulla on 8-bittinen NES Nintendo tässä. Mulla on vähän myöskin tämmöinen niin retropelailuinnostus tässä vähän niin kuin yrittänyt nostaa päätänsä ja sitä varten sitten tullut näitä hankittua. Ja mulla on itse asiassa yksi 8-bittinen tuolla olohuoneessa, mitä on tuossa sitten hakattu. Mä ostin sen itse asiassa vaimolle vähän niin kuin joululahjaksi ja täytyy sanoa, että kyllä sillä on Mario 1 ja 3, varsinkin 3, niin hakattu ihan hyvin. On se hintansa jo haukkunut kyllä siinä sitten, että aivan hauskaa on ollut sinänsä. Lapset ei ole niin kauhean innostuneita ollut siitä, mutta me aikuiset ollaan sitten sitäkin enemmän. Mä nyt kokeilen ensin varmaan tällä. Eli kun mulla on 2 näitä 8-bittistä, niin tää on niistä ehkä huonompi. Niin kuin, tästähän puuttuu tää luukkukin, no siihen mulla on tarvike olemassa, mutta jotta se näyttäisi järkevältä se uusi harmaa tarvike siihen, niin tästä pitäisi saada pois tämä kaikki keltaisuus, mitä tässä on. Että näinhän näille käy, kun nämä tuolla on pitkään hyllyssä ja aurinko niihin loimottaa ja muuta, niin tässäkin näkyy, että tuossa on pieni raja, että tässä on päällä ollut joku varmaan pelikasetti tai joku tuossa sitten, niin siihenkin on tullut tämmöinen ikävä jälki. En enää ihan muista, kun mä tätä tutkin tuossa hetki sitten, että mikä se oli se prosessi tavallaan, miten tämä kellastuminen tänne syntyy, mutta että ilmeisesti se on tosiaan semmoinen, mikä pystyisi jossain määrin niin kuin kääntämään toisinkin päin sitten. Ei välttämättä pysy hyvänä ihan niin kauan, mitä alun perin on pysynyt, mutta että jos se nyt hetkeksi saisi, jos pitää vähän pois sitä auringosta ja näin, niin sehän olisi aivan kiva. Pitää vissiin aloittaa siitä, että puretaan tästä nämä kuoret pois. En ole ikinä purkanut ja taas puretaan ja varmaan täällä jotakin ruuvia nyt sitten on, mistä se onnistuu. Täällä näyttäisi olevan tuolla ainakin ihan ristipääruuvia, että nämä on niin vanhoja vehkeitä, että näissä ei ole mitään semmoisia turvaruuvisysteemiä laitettu, mitä ehkä nykypäivänä voitaisiin laittaa, niin näyttäisi, että tämä voi olla ihan helppo purkaa ehkä. Kokeillaan. Katsotaan lähteekö tämä ihan tästä vai pitääkö voi olla, että pitää ohjaanportit ottaa tuosta kanssa erikseen irti. Mä hosun tätä tässä, nyt on lauantai-päivä tässä, olisi voinut tehdä jo heti aamusta, mutta mä halusin aamusta tehdä teille yhden toisen videon valmiiksi, mä oon editoinut tuolla ja nyt sitten hosun tätä sen takia, että kun pitkästä aikaa paistaa vähän aurinko tuolla, niin mulla jäi hommaamatta UV-valo. Sitä tähän tarvittaisiin, niin mulla on nyt sen verran aurinkoinen päivä, että mä toivon, että siitä voisi olla meille ehkä apua. En tiedä riittääkö se yhden päivän valo nyt sitten, tai se mitä siitä on jäljellä enää kohta, kun saadaan tämä siihen malliin, niin, mutta se parempi kuin ei mitään kuitenkin. Joo, mulla tosiaan vähän vahingossa näitä Nessiä tuli 2 kappaletta, kun mä ostin ensin yhden, en muista kumpi se näistä oli, ja sitten tuli vielä se, että kyllä se Super Nintendo olisi kanssa aika kiva olla. Siis mulla on tosi vähän niin kuin kokemusta Super Nintendosta niin kuin silloin nuoruudessakin. Mä muistan, että mun kummitädin työnä ainakin oli semmoinen, mutta en muista, että hirveästi muilla tutuilla olisi ollut semmoista. Ja sekin sen verran kaukana, että harvoin siellä tuli käytyä, mutta jotakin
Mario World, kun se nyt sitten on, missä se Joussikin on, niin jotenkin muistan, että siellä on joskus sillä pelattu, mutta tämä 8-bittinen on hyvinkin tuttu. Ei ole itsellä tätäkään koskaan ollut, mutta tämä oli sitten useammalla kaverilla tai tutulla, niin kuin oli C64, niin sekin voisi olla jännä hankkia joskus, mutta sitten tosiaan kävi niin, että kun olin tämän ostanut, niin tuli hetken päästä ihan sattumalta illalla selasin Facebookia, niin tuli joku Marketplace-ilmoitus, että joku myi 8-bittistä ja 16-bittistä niin kuin samassa kasassa ja hinta oli hyvin kohtuullinen, niin ajattelin, että minäpäs ostan ne äkkiä molemmat siitä, kun se oli just se ilmoitus sinne tullut. Niin. Ja siinä oli kaiken lisäksi vielä se Mario 3 tälle 8-bittiselle, mikä multa puuttui ja minkä nimenomaan halusin. Että mulla on nyt orkkiksena se 1 ja 3 sitten, mikä on ehkä ne niin kuin itselle semmoiset tärkeimmät, ja on sitten kyllä semmoinen joku Kiinakortti, missä on sitten vaikka jo kuinka paljon peliä, mutta ei se jotenkin ole sama, kun kyllä se pitää olla, että se on se orkkiskasetti, jonka saa lykätä sinne, ja näin se on se fiilis kanssa siinä osaltansa, se juttu. Niin. Mutta tosiaan nyt näitä on sitten 2, että katsotaan mitä tälle toiselle sitten keksitään, mutta itse me nyt tässä kohtaa puretaan. Mutta vielä ei niinku tapahtunut näköjään mitään, otetaan tuossa on joku tuollainen, niin se siitä pois. Onko siellä jotenkin ruuvia? No ei sellaisia, mistä olisi mitään iloa. Pyöritellään vielä. Ajattelin sitä tämmönen, eikö tämä ole 80-luvun laite jostakin kasarin lopusta. Tämäkö on jäänyt? Joo. Niin, ei varmaan niinku kauhean monimutkainen ehkä ole tämä niinku ladonta täällä sitten, että mä uskon, että tämä purkautuu ihan silleen sievästi. Tuossa toi lukeekin, toi copyright on 85 vuodelta. Ja tää on tää niin kuin pohjoismainen versio. Okei, nyt jotakin tapahtuu. Okei. No niin, siitähän lähti se päälikuori irti. Ruuvia tippuu joka suuntaan. Ruuvit tuonne. Tuo on aivan kuin sitä varten. Pikkuloota tuossa. No tämähän on oikeastaan tämä päälikuori varmaan vaan se mikä tarvitaan, että kun. Kaikki tekniikka näyttää olevan tässä alaosassa ja tää on tätä tummempaa tällaista muovia. Jännä toi sävy, tommonen violetin harmaa, mikä lie, mutta ei tämä ole tosiaan ottanut itteensä, niin turha tälle on mitään nyt ruveta askartelemaan sen kummemmin mun mielestä. No tuo lähti nyt tuo tuolta, niin katsotaan lähteekö tästä vielä näitä mustia osia esimerkiksi pois. Näyttäisi lähtevän täällä jotenkin pieniä ruuvia vissiin niin kuin sitä varten. En tiedä, onko tämä riittävän pieni, mutta kokeillaan. Taitaa olla. Ei tämäkään ole aivan ollut sellaisella millään hehtaariruuvilla kasattu, että oli täällä vähän tällaista pienempääkin. En tiedä saako näitä niin kuin, koko näitä päällykansia mistään, mutta yhtäkkiä en ainakaan löytänyt tuossa kun selailin, että olisi ollut tarjolla. Että varmaan semmonen, mitä joku kätevä voi tietysti printatakin näitä sitten, mutta en tiedä kuinka helposti sitten aivan yhtä hyvää ulkonäköä sillä saa. Ja miten toi väri justiinsa, että pitäisi olla justiin saman väristä filamenttia sitten. Koska jos se maalaa, niin sitten taas näytä samalta. Tuolla on joku toinen jousijuttu nyt sitten. Mikähän tuo? Tuo nyt lähti jo tuolta irtikin tuo. Mutta täällä on vielä toinen jännä. Niin se liittyy tuohon saranaan ilmeisesti. Sillä on toinen jousi tuolla. No kai se pitää ottaa siitä pois. Mä en enää muista kuinka se siinä oli, mutta ehkä se sen verran tuosta videolta tuolta saattaa ehkä näkyä. No niin, nyt sieltä lähti tuokin pois ja sitten vielä tuo jousi sieltä. Noin. Eikö tää nyt alkaa olemaan aika hyvä? Mutta hyvin erottaa tästä niinku nämä osat, mitkä on ollut täällä piilossa, ettei niihin ole UV-valo osunut, niin nehän on vielä niinku aivan oikean värisiä. Ja muu on sitten tällaista niinku tupakan värijäävän näköistä. Tuo on vähän ikävä, kun tuo on murtunut tuolta nuo sydeemit, mutta ei se nyt sinänsä kauheasti haittaa, mutta haittaa vähän kuitenkin. Olisi paljon siistimpi, jos ei olisi. Mutta en mä nyt ostanutkaan mitään primaa keräilykuntoista, kun mä tätä ostin, niin tää oli vähän edullisempi. Kun ei oikein vielä tiennyt, että haluanko mä niinku semmoisen keräilykuntoisen vai en. Mutta se toinen on vähän parempi, niin katsotaan mitä siitä tulee. Mutta nyt pitäisi tätä alkaa sitten tällä jotenkin hoivaamaan ja löytäisinköhän mä jonkun hyvän purkin tähän alle tai jonkun, missä voisi tätä
pensselöidä ja näin, niin katsotaan. Okei, mä löysin tällaisen oikein öljyisen likaisen pesuvarin, mutta mä annoin sille vähän tuossa jarrukliineripesua ja vesipesua, niin ehkä se nyt on semmonen, että se välttää tähän hommaan, niin ei oikein muuta ollut semmoista, mihinkä tämä mahtuisi, eikä tämä aivan kauhean mahtavasti tänne kyllä mahdu, mutta jos se nyt on tuolla lailla tuossa sitten, niin ehkä se menee. Ja sitten pitäisi olla jotakin, täällä olisi tällaista muovia. Kokeillaan, jos laittaisi tätä niin kuin jotenkin tähän vähän näin. En tiedä, niin mä saisin tämän käärittyä sitten tähän muoviin ja vietyä tonne aurinkoon. Siellä pitäisi, ja onkin plussa-asteita, niin ei tämä ainakaan jäädy, eikä tietysti varmaan vetyperoksidi muutenkaan kovin herkästi jäädy, mutta ehkä se, mitä se ikinä tekeekään, niin no, yleensä lämpö on hyväksi kaikille reaktioille, niin en tiedä kuinka paljon se jarruttaa nyt tätä hommaa sitten. No, se lähti noin vaan. Olipa olematon korkki. Mä ajattelin, että täällä on joku suojajuttu vielä, mutta se oli vaan tällainen. Dilledong, niin se lähti siitä. Joo. Pistetään vähän tuosta glasia päähän ja hanskaa käteen ja avaan vähän tuota oveakin. En tiedä, miten pahalta tuo haisee sitten lopulta. Siinähän pitää olla sitä hajustetta, mutta että ehkä se ei ole hyvä, kun täällä on niin huono tämä ilmanvaihto täällä niin avataan tuota ovia, mutta en mä nyt usko, että ne parturikampaajakkaat siellä tätä tekee minkään hirveän suurtehoimurin alla näitä hommia. Niin, mutta joku sivellin tarvitaan, millä mä levitän sitä. Joo. No niin, siitäpä sitten. Tää olikin tästä yllättävän paksua, tällaista tosi geelimäistä tavaraa. Että varmaan just tähän käyttötarkoitukseen se pitää ollakin sitten, että se pysyy siellä päässä. En tiedä mitä tästä tulee, mutta kokeillaan. Tietysti pitäisi saada tasaisesti joka paikkaan, mutta tää nyt on vähän tällaista kokeilua. En tiedä miten hyvin. Tietysti varmaan tämä keelimäisyys voi auttaa siihen, että se tosiaan pysyy tässäkin niin kuin pinnalla sitten hyvin. Eikä lähde niin herkästi valumaan. Oho, taas tuli vähän liikaa. Se kuitenkin yllättävän hyvin valuu tuolta purkista sitten, vaikka se onkin tällaista paksua. Ei tämä itse asiassa ei haise kovin pahalta kyllä. Ei oikein käsitystä, että kuinka iso on se riski, että tähän tulee jotenkin juovia tai muuta laikukkuutta sitten. Varmaan jonkinmoinen, jos tätä huonosti levittää, mutta nyt se on huonosti levitetty, niin pistetään tuosta korkkia kiinni ja mä vien tämän pihalle. Ei kai tässä nyt sitten muuta. En tiedä kuinka tuosta tuo valo pääsee läpi. Ei saisi kyllä kovin montaa kerrosta, varmaan tuossa päällä olla tätä muovia. Ja katsomme mitä tapahtuu. Joo, tänne mä sen laitoin sitten vain johon grillin viereen. Siinä. En tiedä nyt sitten kuinka hyvin se UV-säteily tuosta muovista menee läpi, että olisiko se parempi ilman, mutta täällä vähän sataa niin vettä, vai mistä tippuu vettä tuohon päälle? No, ehkä se pussi nyt siinä mielessä on hyvä, että se suojaa siltä. Aurinko ainakin paistaa. Katsotaan, auttaako. No niin, nyt on kuulkaas tämä tullut tuolta valohoidosta pois, tämä koppa. Ja se oli siis siellä sen puolipäivää, mitä se nyt aurinkoa sitten oli tarjolla. Ja sen jälkeen mä annoin niiden litkujen olla ja sen pussukan siinä vielä yön yli. Ja nyt sitten mä oon tänään tämän huuhdellut vedellä ja sitten mä laitoin sen tähän nyt tällä lailla vain päälle, että vähän näkee tätä väriä paremmin, kun siinä on tämä alaosakin kiinni. Niin mä sanoisin kyllä, että tämä on jo parantunut. Nämä kyljet varsinkin, niin kuin, missä on tää tämmöinen sileämpi pinta, niin ne on mielestäni jo aika, tää on ehkä pahin niistä, mutta että ei aivan hullu ole. Mutta sitten tietysti tämä päällipinta, mikä on se niin kuin kaikista kellastunein, niin missä on tätä tämmöistä tekstuuria, niin siinä on vielä tekemistä, mutta tuntuisi kyllä, että on sille jotain tapahtunut, vaikka nyt mitään verrokkia tässä ole sillä minkä verrata, mutta ei mun mielestä ollenkaan huono. Mutta nyt sitten, koska mä en rupea odottamaan kesää, että tuota valoa rupeaa olemaan kunnolla, niin nyt on sitten tehty hurjia investointeja. Eli no ensinnäkin tämä on vissiin isovanhemmilla joskus ollut tämmöinen lamppu. Meiltä ei siis löytynyt mitään oikein tällaista niin kuin pöytälamppua, mihinkä saisi oikein niin kuin vanhan liiton E27-kannalla olevan tommosen lampun kiinni. Niin mutta tämmöinen löytyi. Tää on aika jopa siisti tämmönen retro, vähän niin kuin joku 50-luvun meininki kyllä tässä, että tämä sopisi somisteeksi johonkin American Car Showhun, jos olisi joku työpöytä semmoisen saman värisen niin kädilläkin vieressä, mikä tämä on.
Joo, ihan siisti. Vähän jännittää, että kuinkahan tämä niinku sähköpuoli tässä edelleen pelaa, että lyökö valokaarta jostakin, kun tämän käynnistää, mutta sehän nyt sitten kohta varmaan selviää. Tähän ei nyt laiteta tietenkään niinku tavallista polttimoa sitten kiinni, vaan nyt sitten sen verran työllistin noita meidän naisväkeä, että kävivät tuossa ostoksilla tänään, niin pyysin tuomaan tämmöisen UV-lampun sieltä sitten. Tämmöinen 15-wattinen tämmöinen niin energiansäästölamppu tyyppinen. Ja tämän pitäisi varmaan pelata sitten toivottavasti. UVA-valoa. Tämä on, en löytänyt nyt sitten niin kuin tarkempaa tietoa, että onko se OK vai pitääkö sillä UVB vai mitä UVÖ-valoa sitten, mutta mä oon toiveikas tämän suhteen. Niin mä ajattelin tehdä niin, että laitetaan tämä tänne pesuvatiin ilman mitään muuta tämä koppanen ja sitten pistetään tuo lamppu loimottelemaan tuosta. Tää on kyllä vähän huono, kun tää ei nyt sitten oikein sillä lailla. Pitäisiköhän mun laittaa vasta muovia tähän alle, se olisi varmaan paljon järkevämpi. Mä saisin tämän tähän näin. Niin voin laittaa tämän vaikka, no ei tämäkään ole hyvä, sitten valuu tuolta noin. Se on kuulkaa kaikista paras. Täällä oikeastaan tällä ei tehnyt loppujen lopuksi yhtään mitään tällä, koska mä olisin voinut käyttää sitä pelkkää muovia vain. Niin. Laitetaan sitä tähän pöydälle ja näin. Ja kokeillaan nyt ensin, että pelaako tämä. Tuleeko mulle hohtavan valkoiset hampaat kohta, kun hymyilen. Pepsodent hymyä, niin nyt sitten tämä mustavalon lähellä. Mulla on siis aikoinaan ollut mun C-Askonan jalkatiloissa semmoset blacklight jutut siellä semmoset putket ja mä ensin ajattelin, että olisikohan ne jossain vielä, mutta mä oon kyllä varmaan hävittänyt ne. Oon ehkä ihan perustellusti ajatellut, että mulla ei enää semmosille ole mitään tarvetta, niin ne on sitten mennyt jo johonkin, mutta se olisi ollut ilmainen tapa. Tää kuitenkin maksoi mitä? 13 € tai jotenkin tämä lamppu, niin tämä ei nyt ollut aivan maksuton panostus tähän projektiin sitten, mutta jospa tällä olisi niin kuin sitten käyttöä jatkossakin. Vähän tämmönen epäilyttävä tämä koko homma tässä, että mitenkä tämä niin kuin kiertyy koko tämä sydeemi täällä ja voi. Mutta pannaan se tuohon ja katsotaan sitten, tykkääköhän noin kamerat tästä. Kuinka paljon, ei kai tästä nyt niin kovaa tuu tätä. Tääkin on niinku, tuolla on niinku paljas metallimutteri tuossa, että mä nyt, mun epäilykset niinku tämän suhteen, ja toisella puolella tuo, ei yhtään ei hälventynyt mun epäilykset tämän suhteen. Mä kyllä nyt laitan joku vielä kummihanskat päälle ennen kuin mä lyön tämän kiinni, koska pikkasen nyt epäilyttää niinku tuohit tuossa, joka on just tuossa mihinkä kosketaan. Varmaan se on niinku ihan fiksusti tuolla sisällä niinku se homma toteutettu, mutta jos ei olekaan ja siellä joku karva sojottaa vähän väärään suuntaan, niin tosiaan voi saada sätkyn sitten tuollaisesta. Ja muutenkin nämä tällaiset vanhat sähkölaitteet, kun niistä eristeet hapertuu ja johdokki on rispaantunut ja kaikkea muuta, niin ne on aina vähän arvaamattomia tapauksia. Tämä ei myöskään ole maadotettu. Saanko näistä tökättyä edes mihinkään järkevästi. En ainakaan tuohon pistorasiaan. Okei, mä kävin vaihtamassa sen lampun, koska se oli epäilyttävä ja sitten tosiaan ei mulla ole täällä maadottamatonta pistorasiaa missään, enkä mä viittin ruveta teurastamaan sitä pistoketta siitä, niin no, kai tämä nyt sopii tänne. Pitäisi tämä kaiken järjen mukaan sopii. Sopii se. Noin. Niin, tämä on ihan nykyaikainen vehjes, mikä otin vaihtarina sitten. Jep. No, kyllä siitä vähän tällaista hohdetta niin kuin tulee mun valkoisesta paidasta. Tämä vähän miedolta tuntuu, mutta katsotaan. En tiedä, ottaako se aikansa, että se vähän niin kuin tuossa kirkastuu, kun se on tämmöinen energiansäästölampputyyppinen. Ehkä se vähän niin kuin alkaa kirkastua tässä. Saisiko tässä hyvän brunan, jos riittävän kauan tällä loimottelisi. Voi olla, että aika kauan pitäisi. Hitsaamaan saa helpommin. Pistetään sinne uudestaan litkua.
Näitä on sitten pakko vähän käännellä jossakin välissä, koska ihan toi lamppu sitten joka paikkaan tietenkään loimuta. Kyllä tässä semmonen niinku parturikampaama tuoksu vähän niinku on. Aivan oikea meininki. Hyvä. Mäpä jätän sen siihen. No seuraavaksi mennään sitten tuloksiin, jotka on kyllä aika ällistyttäviä mun mielestä. Mutta mä nyt kerron ensin, että miten tämä prosessi niin kuin meni. Eli ei ollut ihan semmoinen niin kuin tunnin homma, että mä käytin tuohon aika paljon aikaa kyllä tuohon niin kuin niiden valottamiseen niin sanotusti. Eli ne oli tuolla ensin mulla pihalla silloin, no sitten mä ostin sen UV-lampun ja sillä sitten loimottelin niitä tässä pöydällä tuntikausia. En muista tarkkaan kuinka paljon, mutta varmaan tyyliin 10 tuntia. Mutta se oli vähän tehoton. Mä sitten luovuin siitä kokonaan, koska tuntui, että sillä ei vaan riittävästi saanut sitä. Olisi pitänyt olla useampi sitten semmoinen tai sitten yksi joku tehokkaampi. Että ei nyt voi suositella tuommoista 15 watin, oliko se 15? No kuitenkin. Ei semmoista lamppua en voi suositella, mitä itse käytin, että se on ihan liian hidas tuohon. Ehkä se nyt vähitellen jotain saa, jos ei ole luonnonvaloa käytettävissä, mutta ei ollut hyvä. Mutta pihalla sitten tosiaan useampana päivänä se oli tuolla välillä mulla oli siinä oli sitä kelmua pikkusen päällä ja välillä sitten laitoin ilmankin, että jos oli vähän kylmempi keli, niin mä ajattelin, että se ei nyt siitä sitten kovin äkkiä niin kuin haihdu se tavara ja eikä haihtunutkaan, niin välillä sitten aina kävin lisäilemässä sitä tököttiä siinä sitten, jos siltä tuntui. Että aika kauan siinä meni kyllä ja varmasti nyt sitten kun tässäkin mennään kesää kohti ja alkaa aurinko sieltä loimottelemaan paremmin, niin varmaan nopeutuu, että voisi saada niin kuin veikkaan, että yhden päivän aikana on niin kuin tosi hyvän lopputuloksen, mutta nyt oli vielä maaliskuuta tuossa, kun tuota tehtiin, niin ei ollut aivan kauhean hyvä. Mutta sitten ne tulokset. No niin, tadaa! Siinä se nyt olisi, kuulkaa. Tämähän näyttää aika kivalta mun mielestä. Tämä on siis todellakin muuttunut harmaaksi siitä kellertävästä, mikä tämä oli. Ja se, mikä on myös muuttunut, niin tässä on nyt toimiva uusi luukku. Laitoin tämän kiinni. Siinä jäi kuvaamiset tekemättä siinä kohtaa, mutta ei siinä, siellä on ne jouset vaan tuolla ja tämä pujotetaan sinne väliin silloin, kun tuo musta lipare on tuosta irti. Niin tämä oli tosiaan ihan tämmöinen feikki luukku, ei aito, mutta näyttää aivan samalta kuin se aitokin. Ja pieni sävyero siinä on huomattavasti, jopa niin, että tämä on niin kuin vaaleampi tämä muu kuin tämä luukku tästä, että tässä on nyt vähän varaa sitten tummentua tällä muulla konsolilla sitten, niin sitten olisi lähempänä tätä luukkua. Mutta ihan jees. Ehkä tämä istuvuuskin on vähän niin kuin sillä sinne päin, mutta riittävän hyvä. Riittävän hyvä se on. Mutta ei tässä kaikki. Minkä takia tämä on tuossa yläkamerassa tässä vasemmassa reunassa, niin se on sen takia, että saadaan vertailu. Koska mulla on tässä se toinen masina, koska niin kuin ehkä sanoin aiemmin, niin mulla on näitä 2. Ja joo. Tämä on siis se parempi niistä, mikä mulla tässä on oikeassa kädessä. Niin nyt ehkä vähän nähdään sitä kontrastia sitten, että niin. Aivan niin kuin siinä olisi joku pieni ero näiden välillä. Tämä oli tosiaan parempi näistä kahdesta, että on tosi vaikea muistaa edes, että miltä tämä näytti tämä vanha sitten ennen tuota käsittelyä, mutta kai se oli vähintäänkin tommonen, niin onhan se ero iso. Kun tätä on tehnyt tässä niin kuin pitkän aikaa niin kuin useammassa erässä tätä hommaa, niin ei sitä oikein niin kuin enää itse hahmota, että miten se on muuttunut, niin tosi hyvä, että on toi vertailukohta tuossa, niin nähdään sitten, että kuinka se oli. Tuosta on muuten näköjään kulunut noin tekstit vähän pois tästä toisesta, mutta aika samanlainen tämä luukku kyllä on siinäkin. Mutta oli ihan kiva ja hyödyllinen projekti ja tuolla ainakin sanottiin, että jos tämän tekee ihan kunnolla niin kuin loppuun asti, niin kuin tässä nyt varmasti on päästy niin pitkälle kuin tämän kanssa voi päästä, niin se paremmin sitten kestäisi myöskin sitten, että se ei niin nopeasti lähtisi uudestaan kellastumaan. Että jos ei ilmeisesti tee ihan loppuun asti, niin sitten se aika nopeasti saattaa se keltaisuus palata siihen. Mutta katsotaan, kuinka tässä nyt sitten käy. Ei nyt koiteta säilyttää tätä auringossa kauheasti, niin ehkä se sitten jonkun aikaa tuossa menee. Ja tuo saa sitten hetken päästä saman kohtelun, toki tuo toinen, mutta että seuraava video tästä 8-bittisestä on tulossa jo ihan kohta, niin siihen sitten palataan noiden ohjaimien ja muiden osalta. Mutta tämä oli mun mielestä menestys ja mä tulen käyttämään tätä jatkossakin tätä samaa menetelmää. Niin sanoinkohan mä muuten vielä, että jossain tuolla artikkelissa netissä oli, että tämä niinku kellastuminen johtuisi jostakin semmoisesta niinku palonsuojamateriaalista tai siis niinku tämmöisestä aineesta, mitä tässä muovin sisällä niinku tavallaan on, että se reagoi siihen UV-valoon ja kellastuu ja sitten tämä vetyperoksidi niinku sen kääntää sen homman niinku toisinpäin, että se ei sinänsä niinku ilmeisesti niinku tavallaan valkaise sitä, vaan se jotenkin mokkaa sitä kyseistä ainetta, mitä siellä mukana sitten olisi. Ja se olisi se syy, minkä takia ne sitten niin kuin, saattaa samassakin laitteessa ne eri muoviosat niin kuin värjäytyä eri tahtiin, että niissä on eri määrä sitten sitä ainetta, mutta en tiedä, tämä nyt oli jotakin
jotakin sitten, mitä joku oli nettiin kirjoittanut, niin en tiedä pitääkö se paikkaansa, mutta se on selvää, että tämä menetelmä toimii. Oli taas vähän erilainen video, mitä on tällä kanavalla nähty aiemmin, niin jos oli hyvä, niin pistähän kommenttia, peukkua ja hypetystä ja muuta, niin tiedän, että näitäkin joskus kannattaa tehdä, ja no, halusitte tai ei, niin ainakin toinen näihin liittyvä video on jo tulon päällä. Harras toive olisi, että koittakaa nyt pysyä komiana, niin kyllä mä teille taas kohta seuraavan videon sitten teen, niin moro!